Niin. Toi ei mulla ainakaan tämä UEM-kisoissa ollut kovin kivaa. Jos tännää sitten ensimmäisen kerran. Mm. Äkin laitan striimien päälle. Lähti päälle. Tervetuloa seuraamaan tämän nimistä lähetystä, kun seuraat. Ja seurassamme on kuljettajia, jotka nimettiin jossain jaksossa muutama jakso takaperin ja... Hei, yritä nyt vähän, otetaan nyt uudestaan. Et sä nyt tolleen voi sitä aloittaa. Aloitin jo! Tervetuloa seuraamaan epämääräistä joukkoa, jotka höpöttävät jotain epämääräisiä juttuja, no niin. Ainakin toi yksi on ihan sekaavia puhuu tuo. Ai minuako tarkoitat? Juu, toi on vielä hyvä, ettei ole selvää, että ketä tarkoitettiin, niin. Kun yksi puhuu sekaavia. Taitaa olla enemmänkin. Joo. Niin, taisi... Niin, mä luulen kans, että sitten tässä ei voi kannata yksilöidä, että kuka puhuu sekaavia, että mikä sanotaan, että puhumme sekaivia. Niin. Taitaa olla aika hyvä lähetys, kun ensimmäisenä puhutaan sekaavia ja sitten hirveet naurun räkätykset tässä ja niinku, joo. Ei tähän enää kannata mitään selittää. Ei kyllä tää on pilattu jo, tästä ei enää nousta. Hei, nyt tässä kohtaa, Max, sun kannattaa yrittää korjata tää asia ja selität kaiken uudestaan ihan silleen niinku... Kuulostaa tosi hyvältä ja uskottavalta. Joo, se on sitten hyvä, että niinku vaikka äänessä on täällä sekavia ihmisiä, niin tässä kuitenkin informaatiota tulee tästä ruudulta, että siinä lukee jo tuossa karsinna otsikossa, että mitä täällä ajetaan ja... Joo. Onko sekin yhtä sekavaa? Ei, täällä on ihan selvä. Ai, harmin paikka. Hehkutan. Itse ollut järjestämässä, niin ei voi kovin hyvä tulla. Ei voi olla aika. Jos ei. Kirjaimellisesti. Joo. Niin, mitä mun kutsu oli sanomassa? Ankkuriköyde. Ite ajattelin ainakin lähteä köyttä virin heittelemään tonne, katsotaan osuuko johonkin. Niin no, sitä mä tossa pitää, että passaako se Robsonin perään iskee vai? Lähden varmaan vähän aikaisemmin tuolta varikolta pääsen, kun minä vissiin toisena oli huoneessa loppupelissä. Aivan. Täytyy ajaa pirun kovaa lämpäri, että saa kiinni. Päätään ajaa kaikki muutkin. Mä isken sitten jonkun toisen perään. Katsotaan. Ei sille sitten, jos ei oo ketään, niin sitten ei oo. Joo, ei tässä tota... Joo, tässä tosiaan pitää ajaa, kannattaa ajaa ihan täysin, että lämpiää renkaat. Joo. Mut jos renkaat haluu renkaat haluu lämpöiseksi, niin siellä neulasilmassa kannattaa spinnata pari kertaa. Joo. Lämpenee muuten... Niin, ne lämpenee muuten tosi hyvin. Joo. Ha, täällä Alak. Oli. Lykkyä. Täällä myös. Kiitos. Lykkyä. Ha, pääsi ekana radalle. Mä pääsin toisena. Masi meni eeltä. Tää ajoi tossa varikon ulos tulossa Salosen läpi, kun Salonen lähti tuota ekasta ruudusta. Ei kerennyt kiihtyä toi auto. Aha, Kuju ja Mirkku tippu heti. Heti siellä taistellaan sijoituksista takana. Joo.
Se on paha noilla. Mä sanoin, että mä koitan puskeen, että pääsen sun imuun. Täältä ohi kaikista. Ei ohitella. Ohitin jo. Mä en sit snokkajaa oottelemaan yhtään. No perkele, pienen virheen, jos vähän napsautat seinään, niin saan kiinni. On siinäkin tiimikaveri. Niin, sehän se ois. Uju tuli takaisin, sillä on minuutti mennyt aikaa, josta ylimääräistä ohi. Mirkku ei oo vieläkään palannut. Ne ei ehikku neljänne kierroksen ajaamaan, eivät ehdi viiennelle. Mirkku ei välttämättä ehdi sitäkin. Ei oo vielä näkynyt takas. Siihenhän se lyöttäytyi kumminkin. Siihenhän se löi perään. Jos Masi tekee virheen, niin mä saan sen kiinni, mutta nyt tässä on ihan hyvä tyhjä väli itellä aihe. Mirkku on nyt vasta varikolla, me lähdettiin jo ekalle kierrokselle. Se kerkeää ajaa kolme ehkä. Meni ihan plörinäks tää miukierros. Joo, mä huomasin, että sulla meni vähän. Menee nyt nää kaikki pieleen, kun meni rytmi pieleen. Heti ekasta mutkasta lähti. Kasaan vaan rauhassa. Kasaan vaan rauhassa, on tässä monta kierrosta vielä. Ajoin mä silti oma ennätyksen tässä sun perässä täydellä tankilla, vaikka meni pieleen.
Ai. Saarni ottaa täällä ainakin espressosta imuapun. Viimeinen yritys meni seinään. Mm-hmm.
parani. Kyllä jäi piippuun vähän se. Kesken vielä. Ensimmäistä kierrosta. Kävisin Saloselle 1000. Toivottavasti ei ole huoneen raja. Mitä aikoja muilla? Mä tein jo 16.3. 16.2 miul. 16.3. 17.3. Paljon oli saanut... 1000 Snowballa? 4.6. En kyllä nyt omaa sitä tiedä, mä katon kun mä laitan tämän kuvan tästä. Yhtään onnistunutta kierrosta ei saanut joka kierroksella pieosuma jonnekin. Viimeisellä sai mulla sen taa parannettua. Mulla oli 29, Snowka olit sun edellä, hahaa. Toi oli kyllä mulla aika unelmakierros tuo viimeinen, vielä ilman imuja sain tuon, niin tota... Joo, mennä ryhmään vai? 16.3.4.3.4.6. Kivinen ajo täällä 15.8. Mä olin neulasilmää. Itelläkin olisi ollut ihan otettavissa, mutta ei maistu, niin ei maistu. Mä otin neulasin 2 viikaa sektoria. Mä otin tota, melkein 50 turpiin siinä. Mä olin parantamassa omaani tota, melkein saman verran. Että, tota, meni, mitä kivi ajo sitten? 18.7, ihan paska. Joo. Ja siis tota, lapsi ystävällisille katsojille, niin tota, oli hieman heikko kierros. Ei ollut aivan tyytyväinen suoritukseen. Niin saa vissiin hypätä varikolle. Saa. Saa. Tää on niinpä näkyy ole. mä jäin tonne tota, hitaamman taakse, niin tota, se... Vei mulle 3 kierrosta tosta ja sitten pääsin siinä 3. kierroksen lopussa, niin tota, tässä neulasilmässä, niin tota, siellä oli... Meni siellä ihan perään siinä, kun ne jarruttikin enemmän, niin meni niiden välistä, mä joudun menee ohi, niin tota, pääsin sit ohi, pääsin 2 yrittää, mutta tota... En mä tiedä. Ajoit Snowka muuten sektori 4 sektori pohjat tuolla vikalla. Joo. Osuu aika hyvin. Vai joku 8. No, mulla ei. Ei, Kivinen ajoi 15.8, mia oli toinen 16.2. Juu. 16, joo, 3. Sitten Snowka. Sitten, ootas, kuka se on sen jälkeen? Onks Koundi ollut 4? Koundi oli 4, joo. 16.7. Kolme menneen mukuun sinne. Onko se tota Mokutsilla, niin oliko sää se huoneen huonoin vai oliko siellä huonompia vielä? Minä käyn vessassa tässä välissä nyt. Kymmenen minuuttia, ei me 10 minuuttia kun ne saa ne ajat kohdalle.
Niin Marcelo puolesta saa mennä vielä hetki ja sitten saa mennä vielä tota, siinäkin, että etitään hostia ja ihmetellään ja testistarttia ja kaikki saa kestää jos tänään vähän. Jos mä oon kolmos, jos mä oon Marcelo kolmoshuoneessa, niin kun mä epäilen olevani, niin tota, sulla ei ole mitään häntä, mä voin hostaa sen, niin tota, sä ehdit kyllä mukaan silloin. Siinä on te tiimipeliä. Niin, että saadaan yksi gridi lisää, niin eiköhän se ole ihan fine. Joo, kyllä mä luulen, että mä hanskaan tän tota... hosti. Mitäpä tässä? No... en oo. Tuota... no ei, mulla meni tuo viimeinen... 17.3 mä ajoin ja tuo viimeinen niin ajoin siinä ekassa mutkassa seinään ja meni auto rikki, niin... aika lähellehän on niitä aikoja, mitä mä oon ajanut, etteipä tässä nyt kovin pettynyt voi olla. Joo, että ihan hyvän kierroksen sai kuitenkin. Niin. Reilu sekunti on... sekunnin verran pitänyt saada pois vielä omasta ajasta, että... että mä taas voin, kun mutta... muut sanoo, että menee huonosti, niin mä voin tota, kehua, että 60 ajoi omaa ennätyksen ilman imuja tossa, että lähti ihan reilusti. Täällä alkaa Snowkalta noita kunnon ajoittamisvinkkejä kyselemään. Niin joo, nyt onnistui kyllä aika hyvin. Joo, nyt on no, Snowkalla ilmankos täydellinen ajoitus. No se ehkä johtui siitä, kun eilen sain ne hyvät vinkit ja sitten kerkesin muutaman kierroksen kokkeilemaan ja nyt tänään sitten oikeastaan ekaan kerran vasta silleen niinku tuoreella niinku se ei ollut kisasimulaatiota alla, että tuota, pääs niinku tuoreilla reflekseillä kokeilemaan niitä uusia vinkkejä, niin sieltähän lähti aika paljon. Mm. Ilmakos mulla ei kulekaan, kun Snowkalla meni noin lujaan, niin ilmakos mulla ei... aivan, niin kun sieltä tuli heti se 60 sulle ja joltain se 40 sitten. Portsillahan niin, meni ihan hyvin, niin sieltä vähän lisää. Niin. Ja mäkin mä jäin 40 kyllä omasta ennätyksestä, että... mä en kyllä portsia neuvoida ikinä. Mä en anna mitään muuta kuin huonoja vinkkejä, mä en... puhko renkaat siitä. Puhumaan portsille eilen, että mitä sitä... jotain teoriassa kannattaisi ajaa. Joo, mä puhko portselta renkaa tän jälkeen. Ne välikäliin renkaat saat puhkoakin. Muistakaa sit kisassa olla varikkokäynnillä varovainen, että painaa ne vetit sinne. Ei mitään hätää. Jos ei haittaa mitään, jos siellä hosti on osannut määritellä renkaat oikein. Silloin ei ole mitään väliä. Elikkä jos siellä on määritelty myös kisarenkaiksi märänkälin renkaat, niin silloin ne pystyy vaihtamaan siellä, vaikka sä vaihtasit väärät renkaat alle. Mut jos näin ei ole tehty, niin silloin sä et saa niitä takaisin. Oliko eli syytämme Salosta. Kyllä. Salosta ja Salosta varmaan joku muu hostaa, mutta... niin miten Salosella meni aikaa jo muuten? Eikö se ollut tuhannekseen Maxi El, eli se on sun ja Maxin välissä? Juu. Eiku niin olikin. Eli Salosellakin se on jos siinä Roxon, ja siinä. Niin, jos Roxon on P-huoneessa, niin on Saloninkin. Että sitten mietitään, kuka hostaa ykkösplitin. Kivinen. Niin, no Kivinen, juu. Eihän siinä ole ongelma. Ei siinä ole muita oikein. No se on siinä kintaalla. Maxihan sen meille kertoo nyt. Sä...
Ei se mennyt näin tällä kertaa. Jumaan kautta koko porukka ykköslitti. Joo, ja Kidikin kakkoslitti. Eikä. Joo, joo. No nyt! Ja siis, ihan oikeesti, mä epäonnistuin ihan totaalisesti. Joo. Joo. Nyt mua kyllä huijataan petoksella ihan oikein niinku kunnolla. Mä katon tosta, kun toi tuli. 16-7. Joo. No, miten se on skaundi taas? Se on skaundi! Skaundi veti raja. Joo. Ja tota, Kidillä niin 27 000 osaa kolmosplittiin. Ja se oleellista, että se Kidi on viimeinen kakkosen senaattori ykkönen kolmosessa. Mä oisin ollut kyllä mieluummin tuolla kolmosessa tällä kertaa, No, aina ei ole. Sulla on pelkästään voitettavaa tuolta. No siis tuolla on, mä tiedän, tuossa on heti kolme nimeä edessä, mun edessä. Semmosia, jotka mä tiedän, että mä pärjään kisassa. Ekkis, Pekka ja Elias Kuljo tällä hetkellä. No niin, on sillä sitten joitain jo taistelukavereita, ettei nyt ihan yksinään tarvi ajella. Soikke, 23 sijoitus, 17-6. Mitäs sille tapahtuu? Mitä? Ei se oo ajanutkaan kovin lujaa kyllä. Ei oo tiedä, senaattori todennäköisesti. Tai Anton. Anton voi olla Anton poika varmaan todennäköisesti. Onks Anton siellä? On. Mitä? Anton kolmosplitissä. 19-0 Antoni aika. Joo. Oho, joo se on Anton silloin, joka huolehtii siitä. No. Ei muuta kuin... Soikke varmaan... Joo. Soikke varmaan tuota hostaa tuon kakkosplitin. Joo. Joo. Laittaako joku sille Anton pojalle viestiä nyt, niin tota... Joo. Katsotaan kun vasta. Juureksella on kyllä huonoin mahdollinen lähtöpaikka nyt kisaa. No, mä olisin mieluummin ykkösruudussa kuin täällä. Mä olisin mieluummin täällä tota, ykkösruudussa kuin täällä siellä 12, ettei se nyt aivan huonoin mahdollinen. Sä oot siellä 11, kivinen on vikaa ruudussa. Niin. Aivan, se kivi. Ei siis tuosta paalulta kun lähtee, niin koko letka tuloo ohit. Mm. Neljänneksi joo. Viimeinen on Mokutsi on sija 12. Moro. Siinä on Mirkku Omkki ja Kivinen vielä perässä. No Kujulta aika kovaa vetoa, kun sillä jäi osa aika josta ajamatta. Joo, kierroksella neljäsen. Kylmän viileesti. Kyllä sen pystyy silläkin ajamaan jo ihan. Soikella on huone pystyssä. Toki jo spesiaalivärityssä selkeästi siivitti nyt. Ainakin se näkyy striimissä nyt. Joo, missä me kans tehtiin spesiaalit. Mä vaihoin tohon kaikki vaan niinku kiiltäväksi maaliin. Mä laitoin tollasen fluorisoidun oranssin maaliin. Ja vähän sponsoreita vaihteli tonne kylkeen. Ne kyllä varmaan striimissä näy missään vaiheessa, mutta... Siellä on sellaisia mainoksia, että tietäjät tietää. Marcelokin saa kovaa kepittää, että Anton pojan voittaa, kun Anton poika on siellä puolivälissä lähdössä kolmosplitissä. Niin on siellä vähän haastetta, juu.
Lähtöruudut on ollut kyllä laskeva trendi tässä mulla sarjassa. 2-7 ja nyt on 11. Niin, ei paremmin jokersin laskee, että sitä rupeaa olemaan hilikulla tuo splittirajakin. Katsotaan, miten se snoukka tänään kostaa, kun tuli ajettua yli sinne. Ai niin, en muistanutkaan enää, hyvä kun muistutin. Sinun ei paljon jarruttelisi ekaan mutkaan. Kelailin, niin ei me pysähdytty kyllä kumpikaan. Mulla oli ihan hienoinen kosketus sinuun ja sitten sulla oli epäonninen katti just takapyörien kohdalla ja se pyöräytti sit ympäri. Joo, mä en oo ees jaksanut kahtos. Tulee vaan pahaa mieli. Sanotaan, että jos olisi ollut kolmas tyyppi ihan meidän perässä, jos jarruttanut normaalisti mutkaan, se olisi mennyt molemmista. Niin. Ai vitsi, että toi meidän auto kiiltää hyvin tuolla, kun mokut sitä kattoo tosta. Mä laitoin tohon valkoisen tilalle tommosen, mikä tää oli, joku Colossus Metallic väri. Sitten kaikki noi glossiks laihoin noi tarrat. Onneksi olkoon, Snoukka, paransit tässä nyt, ei voi enää tulla kolmatta viikkoa putkeen sun GTFR-uraa huonoita sijaa. No niin, jos jotain positiivista haetaan. Kyllä tästä menee tonne Mopuchille ja Roxonille. Kiitos tästä suorituksesta, että omiin avuja ei oltais tässä. Sai kaverilta aika hyviä vinkkejä tossa eilen. Joo. Näinpä. Mutkalta käytiin läpi kisaa aikana, että mitenkä ne ajetaan, ja sitten ei tarvinnut kun toteuttaa niitten mukaan. No niin, ja se näkyy. Startti ja porukka ajaa ihan niinku ois oikee kisa menossa. Mulla alkaa vähän pelottamaan nyt tuon lähtöhomma. Mulla on itse asiassa melkein yksi parhaimpia lähtöpaikkoja. Niin on. Oh. Siinä. Sulla on paineeton kisa siitä, että sä et voi tippua mihinkään. Joo, mä en voi siis... Mä en voi muuta kuin nousta. Ja todennäköistä on, että keskikastissa sattuu siihen ykköskurviin, sattuu kaiken näköistä. Täällä testistartikin osoittaa. Ja minä oon siellä. Täälläkin testistartissa tullaan perään ihan armottomasti jo tossa ekan mutkan jarrussa. Otetaan se huomioon itselle. Ei tähän tuota kisassa, että kierretään tuolta ulkokautta kaikki tuonne ekan mutkan jarruun. Kun sitten se ajolinja tulee siihen laitaan, niin mä jään väliin. Neulasilmäkin on ekaa kierroksen jälkeen vieläkin tarpeen. Tähän ekaa sikaan niin tulee kans, kun kaksi rinnan ajoin tossa Juusohon kanssa, se joutuu hiljentämään, niin porukka tulee sen perään. Nähjää normilinja. Joo, siinä ekalla kierroksella saa olla tosi varova ennen kuin porukka ajaa peräkkäin. Neulasilmässä oli aikamoinen trafiikki. Oli. Mulla Snowgun kanssa taas hetkellistä pätkimistä vai pitempi aikaista? Juu, nyt palaili taas. Mä näin jotain vilahtavaa taustapeilissä, mä en oo ihan varma. Kivinen tulee tänne kanssa. Kivistä kannattaa sit varoa, se varotteli siitä jo toissapäivänä, että hänellä on nyt jarrujakaan ollut vähän ongelmia tällä radalla. Oho, Mirkku on ympäri. Se pahoitteli jo etukäteen sitä toissa päivänä. Pahimmat kolarit tulee kyllä täällä neulan silmässä. Mullakin oli 50 metriä jarrupaikka vieressä, niin mä heitin kaasun pohjaan ja ajoin vaan välistä sieltä seinään, että ei saatana tästä kannata jarrutella, kun osuu kelaa vaan kaikkiin mukaan.
Kolmas kiso. Taka äkkiä tupakille. Joo. Nyt tulee kolinat. Tulee ihan varmasti. Sehän se. Joo, auto kun hajuaa, niin tulo on muuten hankala ajettava. Pelkästään ykkössektorilla häviää 70 maaliviivalta. Maxi, tiedätkö missä menee varikon ulostuloviiva? Ei. Sä ajat sen päällä parasta aikaa. Tossa vasta loppuu. Ei oo väliä. Elikkä varikkoviivastoit ei tarvitse välittää täällä. Ei ollut puhetta mitään, mutta että tuolta tuomaristo hallussa siinä kohtaa kun teit mokaan. Tuomaristo ei tee sääntöjä, ja ne vaan varikolta katsoo niitä, mitä on kirjattu tonne sääntökirjaan. Ja sääntökirjaan on kirjattu, että sulkuviivaa ei saa ylittää. Niin. Miten sen tulkitte, niin? Se on jatkuva sulkuviiva varikolta lähtien. se on ihan yksiselitteinen. Eikä siinä kyllä kannata edes vaihtaa ajolinjaa tossa noin. Ei munkaan mielestä. Kun se normi ajolinja menee siitä kumminkin suurella osalla porukkaa tosta noin. Tilannehän on vaan sitten eri, kun on toisen perässä, tulee just varikolta. Saattaa hakea linjiä. Roxxon oli tänään meidän ykköstykki, niinhän me sanottiin jo etukäteen ja näinhän siinä kävi. Mones Roxxon oli muuten aika jossa. 8. Ei kun niin 7, kun kivinen tippuu siitä eiltä. Se on aika hyvä aika jo. Siitä mä viimeksi olin 4, että siitä vaan sitten kokeilemaan. Samoin. Oi jestas. Nyt tulee sanomista. No heroics into T1, please. Kisa voitetaan ensimmäisessä, mutta... Vapaa suomennus tosta Roxxonin kommentista. Kisa voitetaan ensimmäisessä. Oliko se Netflix-suomennos? Joo, tää oli se Netflix-suomennos. Mutta tässä... Joo, mutta tässä radassa on kaksi paikkaa, missä se voi voittaa aikaisemmisellä kierroksella. Ensimmäinen niin, radan ja viimeinen kurvi. Katsotaan, joku huutaa vielä restarttia täällä, kun se kivinen on pikassa ruudussa. Meni sille Antonille tieto. Meni. Nyt alkaa kisaa täällä. Hyvä. Täällä alkoi jo. Tsemppiä kaikille. Onnea kisaa kaikille. Onnea kisaa, mä aletaan vähäksi aikaa mikiin kiinni. Varosnoukka, kun me ajetaan rinnakkain, niin joutuu hiljentämään toille. Puttomi otti johdon. Viimeisestä ruudusta lähtö ja ekan kurvi jälkeen 11. No niin.
hyvin ajettu Roxon pääsemistä Asaloista on. Osuinko mä vähän? Ei osuna, kun lähti perään vähän irti, tipui Juusoho imuista. Sen kun linkoot vaan ohit. Soikella vissiin auto rikki. Voi voi. Hokka tulee tuolta kans. Linko saa Roksoni takaisin ohi minusta. Mä tuun välistä. Hukka tulee sieltä! Sinulla on tilaa vasemmalla, Snook. Ei vittu, pysähdy. Mä oon sisäpuolella täällä. Ja mulla on Salonne tuolla takakulmassa. Juuust siellä. Mennään kahden rinnan täällä. Niin mennään myökin Snowbackas. Tää on hyödyllistä. No mä tiputtaa Usaloa se taakse. Ei mennä kahden rinnan enää tätä mutkaa. Me mennään. Tuohan sen verran pässi tuo Maxi, että se ei älyä jäädä taakse. Mä jäin taakse. Älyisi se kuitenkin. Teilläkin saa menossa. On. Juu. Se on vissiin hyvä taktiikka, mitä me voitettiin iskossa. Tankki tyhjäksi ja sitten varikolla. Mä siirtyn myssä. Vitsi, mikä sumuu siellä takana. Täällä on vähän sumusaa täällä maan tasalla. Täällä on tällainen snoukkajuna nyt. Vasen. Ei mun mahtunutkaan. Hyvä, että sanoit, en ois huomannut muut. En mahtunutkaan. Joo, Snowman tarjoilee vetopalvelut tänne. No, mä en tiedä kuka toi Juuso imusta jäi teistä, se minä Roxon. Ollut. Niin, että ketään tästä syytetään. Mä oon taas toisena tässä junassa, Salonen linkoo tästä vielä ohi. Kyllä se heti linko. Nyt tehdään yksi laiton liike. Ei se on laitonta, ihan laillista. Joo, Salonne, mä arvasin mitä Salonne tekee. Se menee vasta loppusuorasta on. Joo, sillä mä kato passaili kanssa tuolla takaan. Max vasemmalla. Okei. Okay. Mind your left. Pysähtyykö? Tää toi Juuso vielä saada kiinni. Sekin on tippunut hakala imusti. Hitto, toi on helpompi ajaa kaikkien perässä kuin itseksi. Onks Noukka Salonen miten lähellä vai ihan puskurissa? 30. Okei. Koko letka on ihan meidän perässä. Koitahan Roksoni pärjää pysyä perässä vielä otimuussa, mutta et kovin kauan. Joo. Aha, menikin jarrupikkeks sitten. Se ei pysähtynytkin. No, pitäkää hauskaa.
Hitto, kun ei vauhti riitä mennä ohi, kun tulee tältä pois. Aina kun yrittää mennä, mennä mahdollisimman lähelle tuohon, että pääsis ohi. Ei aina tykkäse sitä eteenpäin. Joo. Kolme neljä täällä. Pitäkää hauskaa, älkää kuolko. Joo, mä yritän täällä operoida. Pakko höllätä, kun Salonen on tuolla sisälläkin. Jäi vähän niinku jumisnokka siihen sinun taakse, sit kun kaksi tuli molemmin puolin. Joo, sä osuit kaksi kertaa, niin sitten ei enää päässytkään. Eele, kun olit niin lähellä. Koitti ihan viime... Joo. Koitti ihan viime tinkaa jättää sen linkoa, niin sitten tökkäsinkin. Opin sanoa, että ei. Joo. Sillä, että tämä ei ollut se tarkoitus nyt. Joo. Joo, mutta ei se mitään. Lähellä on Juuso imuja nyt. Huomasin. Seitin 8 on nyt ero Juussa. Ei jotain muuta. Sam jätti kyllä ihan viime tinkaan jarrutuksen. Ja spinni. Tuo rauhassa vaakini. Saatteko Saloselle annettua yhtään painetta? Oon mä tässä imussa koko ajan. Siinä ottaa kato tossa niin nopeasti kiinni, että ei tossa ehdi vaihtaa linjaa takana olevak. Ei mie, pakko oli lyö liinat kiinni, kun arvasin, että siellä menet sinne, mutta ei voin... En uskalla ainakaan tällä radalla hirveästi vaihtaa linjaa tossa noin. Kolaro Juuson kanssa vähän. Mäkin osuin Salosen perään, mutta en pahasti. Ei ainakaan hirveesti se linja muuttunut siitä onneksi. Just oli Juuso ottamassa Hakalan kiinni, niin törmäsin Juusoon. Juuso tippui sen nimusta ja mä tippuin taas teidän kanssa leikkimään.
tehtiin kaikki hirveen ajassa ja sitten yritettiin miettiä, että kuka menee ensin. Ihan hyvinhän se meni. Ei siinä ollut ongelmaa. Kiitos. Minä tästä yritän. En mitään tota hirveetä taistelua tohon yrittänytkään, että mennään vaan nätisti kaikki sovussa. Salonen suoraksi. Ei mitä. Miten kauas tippu sano? Perhänä kun sai huono ulostulon, kun meni Salonen. Salonen jätti jarru vähän myöhäiseksi. Juu. Salonen kikkas sitä mun eestä, niin mä jouduin vähän sitä väistämään ja sitten sai huono ulostulon ja tippui imoista. Perhänä. No, onneksi sieltä tulee lisää imuja mulle. Ei oo hätä. Ihan ette saa mua kiinni. Se on... Juuso. Nyt kato. Juuso on se kuin yhden pikku yhden sekunnin päässä tossa eessä. Taas virheen ja taas ollaan läjässä. Bunkle oli melkein, kun mä spinnasin, niin melkein 8 sekunnin. Sain 8 sekunnin kaulat, kun on nyt 4 sekuntia, eli mä oon puolittanut sen. No niin. Siitä se. Eka kierroksen aikana nousi viimosen sijaan kuudenneksi. Hyvä. Monta siellä on mukaan? Oliks 13? Minä oli 12. Puolet noussut ekaan kierroksen aikaan. Hitto. Huononkohan mokasi? Just oli Juuso imussa. Menikö Snowkalan jarru? Meni. Miten mukasi taas ulostulo sitten? Mulla on 8,5 Juusoa ja 8,5 sinua. 80. Vähän otin kiinni tossa kummikin sitten. Ei ihan riitä. Mogutsi on 1,3. Koko ajan taputtelee omaa parasta, mutta ei tää tästä oikein. Kivisen nopee 15,3. Siinä on ollut imuapuja. On se, kato kun imuista. Mones kivinen on muuten nyt? Tuolla takana meidän takana vielä. En tiedä missä siellä, jossain siellä. Nyt tulla Mogutsi täysii sieltä. Niin, no. Yleensä vähän hölläilyt tossa suorallani. Ei tässä kyllä kisassa kerkeä hirveesti liinailemaan. Juu, sitä on itekin koittanut.
39 jäljellä. Nyt taihin päästä karkuun. Joo. No tämä helpotti meidän suoraan ajoa, kun ajetaan rinnakkain tähän ulostulokseen. No, te olette sen verran kaukana siinä, että minä en niin muihin päässyt. Juuso on osti. Joo, se kato hakee linkoa tonne lopuun. Jäi silloin Pekka Raidasta ja Elias Kuljusta, niin se 8 sekuntia, nyt Plunkki on tuossa sekunnin päässyt. Samoin Juuso, Pekka alkoi säästää bensaa, edes yritä. Elikkä tää näyttää mun kannalta ihan hyvältä nyt. Mulla näyttää kanssa, että riittää 13 kierroksella. Mullakin ihan ok, mä kuuen tän. Hyvä. Lunkki seinille tosta. Nyt vaan taas Pekka perässä. Niin, vähän napsautti. Joo. Täällä on juures tulossa vähän taakkepäin näköjään. Just sopivasti pääsi. Ei se anna. Tiedätkö mitä? Mulla on täällä tällainen linko nytte kiinni. Voi perse. Ja snoukka on mun perässä. Tää tulla tupla linko. Se tulee sieltä. Voi vittu, koko kamale kaksikko tulee sieltä. Voi helvetti. Ai, vähän osui Roksani perään, en päässyt Roksanistakin ohi. Noo, jarrot lukossa kylke. Oi, ja mitä ympäri. Kävi? Juuso osuu vähän kylke. Auto rikki. Oi, paska. Ai. Kuinka pahasti? Molemmat nurkat ja vetuu puskuri. Se on puolitoista kahden sekuntia. Todennäköisesti tosta mun porukasta meni joltain muultakin. Mä osuin niitten kanssa. Se on pari sekuntia kierrosaikaa lisää. Mulla oli jarru myöhässä, kun mä sain loppusuoraan ihan hirveen vetoavun, kun kaksikko ajaa eteen. Ja sit mä en nähnyt niitä jarrupaikkojakaan oikein. Ja Pekka spinnas. Oh, se on viimeinen sija tässä huoneessa. Ei enää mitään mahdollisuuksia korkeammalle. Joku muu voi tehdä sama. Eikö jollain toisellakin ollut auto rikki? En tiedä.
Pitäköhän, kuinkohan pitkään riittää bensa, jos ajaa tää yöllä tankilla? Toista. Meneekö 16? Mun mielestä se 16 taas oli just kun se menee. Joo, 16 menee. Eli vielä kaksi kierrosta täytyy päästä. Roxon, jos mä tekin tämmösen. No. Juuso meinaa, ei se mahu sinne. Ei mahu. Pakko mä oon vähän niinku motissa vihittu täällä nyt. Edelläkin Juures ja Hakala taisteli sit sieltä samaa sijoituksen kun osais vaan aijaa, mutta kun ei osaa aijaa. Tää Juuson kanssa rinnakkaan, voi hemmetti. Nyt vähän tällä kuluneella renkaalla enemmän malttaa tuossa ulostulossa. Mokutsi ottaa meitä aika vauhdilla nyt kiinni, kun se on vapaassa ilmassa tuolla. Atikki ekis tässä kohtaa varikolle. Aika aikaista. Kyllä. Varmaan huuattaneet niin paljon sitä, että sä... Ei saa millään täydellä tankilla riittämään loppuun asti. Mä sain lingon. Pysyykö Roxoni? Mä en tiiä. Ei pysy. Joo. Linko. Ei pumppaile tulleen sanomista. Hakalalla on käynyt. Säästääkö se jotain bensaa vai mitä he tekee? Voi olla, että koettaa säästellä, että... pääsee varikolla. Aika hävyytön kierros aika muuten. Missä kohtaa sä tollasen ajoit? Teillä oli vetoköysi siellä, niin molemmat osuitte E ja Juuso H:n kanssa siihen. Mä näen portsi sut listalla jo. Mä oon 8. nyt. Hieno. Ootko Juuso imussa? Juuso on minun imussa. Mun on mentävä varikolle. Mulla riittää vielä 1.5 kierrosta bensaa. Mä mein jo nyt. Mä olisin päässyt 14. Mä mein jo nyt.
Katsotaan, saanko houkuteltua muita. Tulihan sieltä omkkia kiviin. Miksei tuo Juuso hae linkoa ohi ajas nopeen kierroksen minun edellä ja mä tulisin seuraavalla, kun saatais ottaa edellä olevia kiinni. Tässä oli 92 pinnaa. Joo. Kyllä 90 riittää. Tässä on säästynyt niin paljon. Hailahtelee kierrosajat kyllä koko ajan. Oletko sä portsi kaukana Eliaksesta? Pari sekuntia. Kokeillaan kasvaa, kun se... Teillä on nopeampi vaatimus. Silloin auto rikki. Silloin okay. Auto rikki. Kaikki jatkaa. Ne on säästellyt siellä porukassa, kun ajelleet. Voihan vittu. Tää kusi ihan kokonaan. Mä olisin päässyt kans 14. Eli me oltiin ainoat, jotka ei kunnolla säästä. Mä tuun sit täältä aika vauhilla. En tiedä, onko nää laittanut sitten just miksi kolmasta suoran päässä ja muuta kaikkea säästä. Ei ne kato tossa. Kun ne ajelee imuissa, niin ne nostelee, ne ei edes yritä lingota. Ketkä ajelee tuolla kädessä. Puntoni on yksi ajanut koko kisan kädessä ja silti säästänyt noin paljon. Täällä oli pari kyneen. Paljon. 20. Ja sitten repus tankkaus tietenkin. Nyt tulee kaikki sieltä. Takana paitsi Hakala. Ne voi pari sekkaa voittaa tuossa varikolla nyt. Juuso kyllä laitto ihan saman verran tankkiin kuin minulla oli.
Joo. Mä katon vaan, kun se mirkku on tuolla vasemmalla. Vähän pökkäs tuossa, että oliks siellä sit tilaa liian vähissä, kun se kapenee. Hirveen oikein lössi taas perässä. Oli. Oli se mirkku siellä vasemmalla katommia just, että kapeniks se sit, niin se antoi tönäs vähän, että mahutaan menemään. Masi ja Espresso ei todennäköisesti vaihtanut renkaat. Kun ne meni ohi tikujuukin. Joo, Masi ja Espresso ei vaihtanut. Eikö se tankkaa saman verran kuin mitä mekki? Hyvin oli mietitty säästämistä, mutta ei sitä, että miten paljon sinne tankattaa. Hakalla vieläkin 3 pinnaa. Kuju on varmaan rikkonut auto. Aijaa niin hiljaa, mä otan kiinni koko ajan. No mikähän sille on käynyt? Nyt tulee kuju lingolla. Nyt maistuu. Marcelolla menee. Toinen. Joo, annostoika voi olla aika kova. Enpi ole edes yrittänyt lähteä ajamaan kiinni. Joo, se on normaalisti split kakkosen mies kanssa. Mukas vaan aika. Niin nopein aikaa 2.17.18. Äsken kierros oli vähän huono. Ei se haittaa. Soikke varikolle. Joo, mirkku on tossa vaan 1.5 sekunnin päässä kanssa vielä. Vaihdetaanko tästä näin vetäjä lingolla? Kohta ihan viime tinkaa jättää se tosta. Tuu perään. Yritetään toivottavasti Juuson kanssa ajaa näitä edellä meneviä kiinni. Niin nyt se mirkku jumitti siut sinne. Ei sitä kivistä on näkynyt.
Se on omkikaa taisteli, kun ne tuli varikolta. Kivinen ajoo 2 tuppia ja on viimeisenä. Aha. Se taisteli omkikaa silloin, kun tultiin varikolta, niin... Menikö sisältä ulos? Joo, se on paha. Joo. Elias kujuu varikolle. Saa nähdä, miten Espressolla kantaa tuo taktiikka, kun ei vaihtanut rengasta. Se on sama riski kuin Blue Moonissa. Joo, mutta kyllä tässä tuli mokut sillä ainakin aika rajusti 20 kierroksen jälkeen noi ajat alas. Mm. Ne tippuu sille... Mulla rupes tippuu siinä 15 jälkeen, kun mä kokeilin. Me oli kuitenkin 10 sekuntia sitä jäljessä, nyt minun on enää 7,5. Jos se auto on rikki, niin kyllä se näkee, se ottaa. Se meni varikolle. Joo, silloin on ollut auto rikki. Yhden kierroksen riittää vielä bensin. Kierroksen 13 sisään. Joo, sitten varikolta 92 pinnaa ainetta ja maali. Joo. Antonilla oli vain 6 pinnaa ainetta, minulla on 5 tällä hetkellä. Ykkis pinnas. Neulasilmästä. Pääsi sen rinnalle siihen, niin spinnas. Paineistusta kannattaa. Joo, meni jarrutuksessa ihan 10 metriä myöhäiselle meni mun jarru ja jouduin siihen rinnalle ja ei mulla ollut vaihtoehtoa kuin yrittää sinne sisäpuolelle ja se oli sitten siinä. Mulla on vähän tällainen no man's land nyt, kun eteen on melkein 3 sekuntia ja taakse on 2 sekuntia. Meillä on Juuson kanssa tämmönen vuoroveto menossa tässä. Tää kattoo vaan lopussa, että jako menee oikein. Nyt meillä olisi ero Anton poikaa 25,5 sekuntia. Meidän varri 25,8 kasvaa. Hyvä. Sulla on kato kevyempi auto nytten. Eikä renkaat on vielä huonossa kunnossa. Eli renkaat vaihtoa jo 92 pinnaa. Joo. Joo. Just riittää bensa tuohon, että se loppuu tähän alamäkeen.
Huhhuh. 25,3 sekuntia oli ero minulla ja Anton pojalla. No, tikkis pinnas täältä. Tästä ylemmäksi mun on vaikeampi sitten päästä. 27 sekuntia rapiat eteen matkaa ja kasvaa. Oli imuapu ero, mutta sitten tai ero, että ei saa imuja, niin helvetti justiinsa pikkusen tuossa ulostulossa vetää poikittaa ja imuhan se pääsi. Mut arvatkaas kuka on mun takana. Soikki. Kyllä. Siellä on mennyt vauhikkaastikin. Nyt meni Masi Espressosta ohi. On vaan varmaan joku 10 sekuntia ennen Espressoa, että se ei paljon, saa vippua aika paljon se rengas, että tota, tulee vastaan. Niin ketkä siinä on välissä? Hakaala ja Kuju vielä teidän välissä. Joo. Roksoni on päättänyt lähteä niinku yksinäisenä suteena ammuttamaan kiinni vai? Joo, Mokutsi tippu tosta perästä, niin nyt se on Mirku ja Salosen kanssa viettänyt aikaa tuolle. Ne on taistelun nimiä päässyt niiltäkin karkuun. Skaundi meni varikolle. 1% jäljellä. Joo. Sillä välissä jotain ohjelmaa oli kisaa alussa. Okei. Juu, se on ihan jotenkin hittaasti tämän kierroksen. En saanut kiinni. Saat Roksen kiinni kohta kiinni. No minä otin vissiin sekunnin tuolla kierroksella teitä jep kiinni. Mä oon Juuso 3 kertaa pökkässyt perään jo kierroksen aikana, että vauhti! Mitä kierroksella Soikke saavuttaa mua. 17.3 oli nyt huono. Yllähän semmoista patalaa kuuntelusta. Mulla oli 16 tasan tuo kierros. Ilman koska minä otin teitä sekunnin kiinni. 16.4 ja 16.7. Se on Kidilla loppuvastus siellä. Joo, en final boss! On muuten kirjaimellisesti final bossi perässä. Joo, mut en pysty pitämään takana, et tota... Sehän se on. On se sen verran paljon kovempi kuljettaja, et tota... Se kysymys kuuluukin, että miten se näin pitkällä kisassa sun perässä on. Niin. Minä ymmärsin tämän kyllä, mutta tota, nyt tässä yritän keskittyä muuten. Joo. Hitto, sisäkurvin sein. Seinä. Ei toivottavasti heittänyt auto. Ei pitäis tosta mennä rikki vielä.
edes soikkeu. Pää suoraan tulta, että soikke mun imussa vajaa puolen sekunnin päässä, ettei tässä ole niinku mitään tehtävissä ja ei pysty pitämään. Sitten vaan hinausköyttö siihen perään, kun menee ohi. Joo, niin mä teen, ei siinä on niinku kahta sanaa. Taas sama, 80 oli ennen ulostuloa ja sitten 50 ulostulosta päästessä taas eroon. Juuso. Ei tässä kyllä mihinkään nousta kujua, jää vaan karkuun ja Roksoni kiinni. Voit Roksoni vähän rauhoittaa. Ei oo kiva tommonen paine. Ei tässä voi antaa painetta, kun te menette suorilla karkuun aina. Kohta siellä on korkkia taas selän takana. Tuutko ajolinjalle vai et tulet? Meni. Soikki on katoin järkevänä, se otti siihen loppusuoraan, ettei pääse takaisin ohi. Ei, se otti alusta. Mä pääsin ohi, mutta ekassa kurvissa mä joudun pikkasen liikaa hidastaa. Meepä nyt Roksoni siitä oikeesti. Mitä? En minä ole vielä siinä edellä. Sitä perästä. Pois. No kun työ taistelette siinä koko ajan, niin minä saan teitä kiinni. Se ei Juuso vissiin huomaa sitä, että kun työ taistelette, niin minä otan aina kiinni. En mä tiedä taistellaanko, me vaan vaihdetaan huorolla sijaa. Ei pystä kumpikaan ole sen nopeampi. Aina perseissä kiinni tullaan seuraavassa. Ei pysty soikelle vastaakin, voi pärjätä. No se olisi kyllä aika kova pala Kidille ollutkin, jos pystyis vastaamaan. Kyllä. Kyllä. Mut yritän kumminkin. Yritys oli kyllä. Totta kai. Aina yritetään. Onkohan Frankilla auto rikki? Mä otan ihan koko ajan sitä kiinni. Eli viies sija olisi vielä mahdollinen. Joo, on sillä auto rikki, niin hitaasti menneet. Roksoni ottaa puoli sekuntia kierrossa kiinni, vaikka meillä on imuavut suoralla. Sitten voi joku vetää villin peikkaukset, mitä tapahtuu siinä kohtaa, kun Rokson saa meidät kiinni. Meneekö se ohi ja karkuun vai ei? Ei voi mennä karkuun, kun te jätte roikkumaan perään. Nyt te menette taas puoli sekuntia karkuun. Meillä oli sitä paitsi huono kierros nyt. Perkele, Juuso tulee takaisin ohi. Otin liian ahneena se ohituksen. Te olette melkein sekunnin mennyt tässä suoralla karkuun, kun olette imutellut toisia siellä. Se on järkevää. Tänään joutuu ohittelemaan kierroksen jo porukkaan, niin tämä on huolella. Tämä on ihan hyvä kohta ajalle, että seuraava 10 kierrosta vielä. 13 eteen ja 16 taas. Snoukka tulee vastaan, morjesta vaan. Oonhan mä tullut koko toisen stintiin. Enpä huomannut.
Roxella pikkusen epäreilu tilanne kyllä. Ajoin 15.9 edellisen kierroksen. 16.0. Niin, ja työ imuttelette tässä suoralla, niin me ajaa ilman mitään imuja täällä perässä. Omkki on noussut 10:nneksi näköjään. Onko siellä käynnä sit jotain? Hakala noussut 3:nneksi. Mhm. Ne espressolla loppurenkaat, niin se siitä tippui ja Hakalalla tuoreempi rengas kuin Masilla, niin meni ohi siitä kyllä. Kyllä Masiinkin pitänyt jättää vaihtamatta. En tii. En oo ihan varma. Kun se ajoi Hakalan kanssa ennen stoppia ja stoppien jälkeen, niin mä en tiedä. Voi olla tietenkään, ettei kukkaan vaihtanut, mutta sitten vaan tankkas vähemmän. Meni Frankista toistaiseksi ohi. Tai sitten Maut. Se on kuitenkin, kato edellissarjassa ihan mestaruudesta ajo loppuun asti se Frank. Kakkos siellä oli Frank. Ihan kovia kuskeja sullakin taakse jää. Sillä on niin se on menestys katoavaista, ei oo tätä helppoa. Ketjää Juuso imusta. Uhuu, mä saan kohta leikkikaverin. Ota vaan ei, kiinni pitä... ja jää sen kanssa pois sinne. Pitäis 70 saada kiinni tossa sit kierroksen aikana. Stoukka on kyllä huijannut tuolla vikasuoralla. 250 on vielä joossa tossa vikasektorin purppuralla ja sitten jää 20 lopussa. Se on ennut puoli sekuntia kovempaa. Huijari. Se. Ei välttämättä nää jättänyt vaihtamatta renkaita, vaan toi puju tankkas liikaa tai jotain, koska se jäi tohon. Kakkospaikalta 5:nneksi. Ajattelin tässä kohtaa tehdä tämmösen ratkaisun, että painun tästä... Joo. Horisontti. Joo. Oliko joku muu H-alkuinen sana mielessä ensin, mutta... Ei, V. Mitä oliko se HV? Hyvää viikonloppua. Kyllä. Tai VMP, varamiespalvelu. Ai, kun otti sisään seinää kiinni vähän se. Heti tippui 60 kauemmas Juusosta. Joo, sillä Juusolla on vähän niinku yritystä pysytty se mun perässä. Se ei välttämättä haluaisi jäädä imuopujen ulkopuolella. Oman parhaan tein viime kierroksella 15.0. Sekunnin huonompi kierros tulossa, kun pari kertaa kopsautti seinää noissa nopeissa mutkissa. Alkaa olla ratkaisevaa, jos tässä tekee nyt virheitä. Kannan ajaa seinään, Roksoni vai? Ei mihinkä. Ei mihinkä. Se on Sveitsi. Oma talli. Sitoutumaton. Sitä on monet houkutellut tiimiin, mutta ei ole lähtenyt. Tuossa suoralla saa sekunnin ihan imuavuilla, ei tarvi edes ottaa bookdraftia. Alkusuorasta toinen ohi ja loppusuorasta toinen ohi.
7 sekuntia eteenpäin. En mä nyt usko, että mä Juuson kisaa pilaan siinä, kun mä heitän törmäsin siihen sillä eka lastentillä pikkusen. Pitää päästä Eliaksen kanssa karkuun meikäläistä, tai ihan selkeästi Pumpcraftia. Tossa suoralla, kun ei mene ohi. Ja ero vaan kasvaa. Ha! Perkele, meikä ajoi oma ennätysaikani ja ajoi vilmin nopeamman kierrosen. No niin. 2.16.9.33. Hakala on ajanut kovimman kierroksen täällä 14.6. Meneekö kovaa? Vetä namasilta slingshotit. Minä ajoin tän viokin ajanut koko ajan tän kierroksen, niin ajoin tän puhtaan silmissä. Juus on nyt tehdä. Kierroksen 20. Tuntuu hyvin kulkevan näin tyhjällä tankilla tää auto. Joo, niin kulkee. Kulkee, tää auto harvoin kulkee. Pysähdellä kurviin ei saa. Ailla myrskytuulen, varikon raivoavan kuulen. Kun en sinne mennytkään. Joo, turha yrittää kuvitella saavansa Juusoa kiinni, samaa kyytiä mennään nyt kun vapaassa ilmassa ajella. Se sekoitti vaan vähän tossa, kun ajoi koko ajan välillä toisen perässä ja välillä ei, niin sitten oli hankala lähteä sillä vetokierroksella ajamaan hyvää kierrosta. Täältä tuli joku keisi 111 tuli huoneeseen, siinä tuli. Polttoaine menee tarkalle. Vissiin tullut polteltua tässä. Paljonko on? 1.1. Näyttää 1.0 viivalla. 6 pinna. Meillä on ihan saman verran sisainetta tällä hetkellä. Mullakin 1.0 just vaihtui tossa. 92 oli ihan hyvin laskettu. Mulla oli tosi aika paljon. Juno selkeästi kun pumpcraftaa ei tässä on niinku... Mä jään suoralla, mut se ei mene ohi silti tosta Eliaksesta. Joo, samassa tiimissä. Mä tuossa viimeksi vähän kiroisin, kun on tullut ajettua tasaisesti, mutta en mä nyt tarkoittanut sitä, että tarvii huonontaa sitä sijoitusta sillä, että ei enää ole tasaisia nelossioja.
Mitäs täällä tapahtuu? Uju ja espresso tulee peräillä vasta. Mitenkä peräillä? Ne tippu 1.5 sekuntia ja espresso oli varmaan 5 sekuntia vielä sen ei. Renkaat rupee menee. Veikkaa, että polttuaine. Pien... Tai sit tullu pien tilanne tuolla mutkissa. Hätävilkut päällä ajaa tänäs ihan... Sillä loppu bensa. Tai jakaa kompaa. Joo, Juureksilla loppu bensa. Joo. Ai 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 ai. Sitä mäkin, että se nousi aika paljon. Oli vaihto renkaat, mutta ei riittänyt bensa. Riski. Jep. Tuloko Salonenkin vielä sata... ohi? Tulee. Tuloks Magutsikin? Ai joo, ai. Kerkeekö Snoukka? Mio he sit kierrokselle 23 menossa vasta. Niin sivus sanoo, että täällä on osalla kisa keskesit. Joo. Kerkeekö Snoukka? Ei kerke. Kerkee. Yes. Ja Kivinenkin kerkee. Espresso juures 15. Melko kämmi. Vois edes liinannu sen verran, että pääs ilman... Eikö se ei varmaan huomannu sitä yhtään. Niin, että loppuu. Ei seurannu bensaa yhtään. Kuussia ylös. Ei ku viis. Mennääks myö tonne yleiselle kanavalle, niin saa kisaa rauhan loppuun. Mennään vaan. Kiitos striimin katselut tässä vaiheessa. Ei muuta kuin ensi viikko. Moi moi! Mennään yleiselle hinnalle. Juu. Kymmenystä oli näköjään Kivisen ja Espresso Juureksen erolla bussi, kun Espressolla loppu bensa. Jäi viimeiseksi. Viies oli. Arveks ulkoa. Mitä Marcelluma? Niin, tommonen harmillinen kämmi Espresso. Jep. Ei se minkä niiden voi. Ei niitäkään. Ei pysty kahdelle mitään, jotka pumppraa. Ei pysty mitään. Ei. Joo, ja mä otan se sekunnin kiinni tuossa osittain tuossa tota... Nyt se meni sit vaalisuoralla, nyt meni ohi. Niin mä otin tossa mutkaosuudella sekunnin kiinni, mutta sit mä aina jäin. Ei pysty. Mikä tilanne Marcelolla? Kierros 24 kakkoseen. Paljon taakse matkaa? 21.6. No joo, ei muuta kuin eteen oli... 10. No se on, jos siellä sattuu jotain, sit se on mahdollista, mutta tota... Joo, emme ole niinku yrittänytkään tässä.